Otetaan toi kippo tosta. Kyllä se siihen istuu. Ja pistin muutaman hiilen lisää. Sitten laitetaan kippoon vettä. Tää pitää sen lämpötilan tasaisena. Näin. Huomakkaa sitten tuolla on ilmareijät pohjassa ihan täysin auki. Saas nähdä mitä tästä tulee yhdellä kädellä. Aukastaan vielä toi ja otetaan valutellaan vähän noita savutuspuruja. Ettei ihan veden kanssa laiteta, mutta sitten sinne vaan purua. Ja tonne toiseen reikään kanssa. Vähän sihisee, mutta ei se mihinkään saa kiinni. Sitten kansi päälle vastakkain suuntaan, kun tuo ja sitten säädetään lämpötila. Siinä on Piraattifuturin lämpömittari, katsotaan että se nousee tonne. Tuo 100 ja rupeaa savua tulee, sitten lyödään ruoat sinne. Ja sehän on Jakami. Hyvä. Vähän aikaa venttää.